Englannin pääkaupunki London on yksi suurimmista Euroopan kaupungeista noin 7,5 miljoonalla asukkaallaan. Kaupungissa toimii hyvä, vaikkakin ruuhkainen julkinen liikenne kattavine metro- ja bussilinjoineen, vaikka ydinkeskustassa pärjää hyvin jalankin. Lontoolainen ruokakulttuuri on viime vuosina tullut tärkeämmäksi ja ravintoloitakin kaupungista löytyy useita tuhansia. Lontoo on merkittävä kulttuurikaupunki näyttelyineen ja vanhoinen rakennuksineen. Kaupungissa on yli 300 museota. Lontoo sopii hyvin myös shoppailuun, tuotteet maksavat suurin piirtein saman verran kuin Suomessakin. Lontoossa vallitsee lauhkea ilmasto, talvella on päivisin yleensä muutama lämpöaste ja kesän lämpötila on noin 20 astetta. Lontoon valuutta on punta. 1 punta on noin 1,20 euroa. Lontoossa sijaitsee kaiken kaikkiaan 5 lentokenttää: Heathrow, Gatwick, Stansted, Luton ja City. Heathrow on Euroopan suurin lentokenttä ja matkustajamäärällä mitattuna myös maailman vilkkain. Lentokentällä on 5 terminaalia. Liikkuminen kenttien ja kaupungin välillä on tehty melko helpoksi. Lennot Lontooseen maksavat noin 280 eurosta 320 euroon. Lento Helsingistä Lontooseen kestää noin 3 tuntia. Big Ben on kello Lontoon keskustassa Westminster Bridgen kupeessa. Kello tarkoittaa kuuluisan tornin sisällä olevaa lyövää isoa kelloa, joka ilmoittaa lyönneillään tasatunnista. Se on kumahdellut tasatunnein ja pitänyt Iso-Britannian ajassa miltei keskeytyksettä siitä saakka, kun se käynnistettiin vuodesta 1859. Tornin sisällä on useita pienempiä kelloja, jotka lyövät 4 tunneittain. Torni on 96,3 metriä korkea. Tornissa itsessään ei ole hissiä eikä tornin sisään tehdä turistikierroksia. Tornin ja kellojen tärkein tehtävä onkin näkyä ja kuulua ja toimia samalla Lontoon ja koko Iso-Britannian symbolina. Big Benin tornin huipulle pääsemiseksi täytyy kiivetä 334 rappusta. Tarinan mukaan Big Ben on saanut nimensä Sir Benjamin Hallilta, joka johti rakennustöitä, kun kello ripustettiin torniin vuonna 1858. Westminster Abbey on goottilaistyylinen kirkko Westminsterissä Lontoossa. Se on toiminut perinteisenä Englannin kuninkaallisten kruunajaisten ja hautajaisten paikkana. Westminster Abbey on tunnettu etenkin hautakirkkona ja viimeisen leposian saaminen sieltä on ollut erityinen kansallinen kunnianosoitus. Kirkossa lepäävät muun muassa säveltäjä George Handel sekä tiedemiehet Charles Darwin, Isaac Newton ja David Livingstone. Kirkon kuuluisin nähtävyys on kuitenkin Poets Corner, eli runoilijan nurkkaus, jonne on harattu englantilaisten kirjallisuuden suurimpia nimiä, muun muassa Robert Browning, Charles Dickens, Rudyard Kipling ja Alfred Tennyson. Lisäksi Poets Cornerissa on muistomerkkejä muille haudatuille kirjailijoille, kuten William Shakespearelle ja Lord Byronille. London Eye on Lontoossa Thamesjoen rannalla ja Big Benia vastapäätä sijaitseva maailmanpyörä. Se avattiin yleisölle 31. joulukuuta vuonna 1999 ja se tunnetaan myös nimellä Millennium Wheel. Se on 135 metriä korkea ja maailman 3. korkein maailmanpyörä. 1 kierros Londonaan ympäri kestää puoli tuntia. Liput kannattaa varata etukäteen netin kautta, jolloin saa myös 10% alennuksen. London Eye-lipun kanssa on mahdollista ostaa yhteislippu Madame Tussauds vahakabinettiin, kuten myös 40 minuutin kiertoajelulle Thamesjoella. Tower of Londonin kupeessa sijaitseva Tower-siltaa rakennettiin 8 vuoden ajan ja se oli aikoinaan 1800-luvulla huikea insinööri- ja arkkitehtiosaamisen taidon näyte. Silta otettiin käyttöön vuonna 1894 ja sen alitse pystyy seilaamaan korkeamastoisetkin purjealukset. Sillan ulkokuori on kiveä
sillä sen haluttiin sulautuvan yhteen goottilaistyylisen Tower of London tornilinnan kanssa. Sillan rakenteet ovat pääosin terästä. British Museum on Yhdistyneen kuningaskunnan ja koko maailman suurimpia ja merkittävimpiä ihmiskunnan historian ja kulttuurimuseoita. Museossa on yli 7 miljoonaa erilaista esinettä, jotka havainnollistavat kulttuurin kehitystä alkuajoista nykyaikaan. Monet esineistä on säilytty maan alle tilan puutteen vuoksi. Museon pääsystä ei velvoiteta maksua. Museo on auki joka päivä aamu 10:00–5:30 illalla. Suuren museon käynti läpi päivässä on melkoinen urakka. Voi vaikka valita 1 tai 2 osastoa kerralla ja tulla myöhemmin uudelleen. Museossa on myös ravintola, kahvila ja 3 matkamuistomyymälää. Britannian kuningasperheen virallisena kotina toimiva Buckingham Palaceissa on 600 huonetta, makuuhuoneita, kylpyhuoneita, toimistoja, tapaamishuoneita ja niin poispäin. Palatsin arkkitehtuuri ei sinänsä ole mitenkään erikoista, vaan vaikuttavinta rakennuksessa on sen suuri koko. Palatsiin pääsee turistikierrokselle, mutta vain 18 kauniisti koristeltuun huoneeseen. Palatsin edustalla tapahtuva jokapäiväinen vahdinvaihto on suosittu nähtävyys ja hieno seremonia. Palatsin rakennutti 1700-luvun alussa Normandian ja Buckinghamin herttua John Sheffield. Rakennusta on tämän jälkeen usean kertaan uusittu ja korjattu. Kuningatar Elisabeth II:n asuntona toimivassa palatsissa työskentelee noin 450 ihmistä. Hyde Park-puisto on suuri kuninkaallinen puisto, jossa sijaitsee muun muassa vuonna 1997 kuolleen prinsessa Dianan Kensingtonin palatsi. Puisto on noin 140 hehtaarin kokoinen ja pitää sisältään Serpentinejärven, ratsastusteitä, suuren kauniin puutarhan sekä tietenkin paljon puita ja pensaita. Puisto sopii hyvin rentoutumispaikaksi ja siellä voi harrastaa erilaisia aktiviteetteja, kuten esimerkiksi pelata tennistä. Muita suosittuja turistikohteita Lontoossa ovat muun muassa Tower of London, Pyhän Paavalin katedraali, National Gallery ja The London Dungeon.